Tervetuloa tänne Guesthouse-studiolle. Moi Jatsmana ja tällä kertaa jotain ihan erilaista. Nimittäin tällä kertaa me ei puhuta yhtään audiota. Kauan odottamanne masterointi- ja miksausvideot, ne saa odottaa nyt hetken. Tää tuli mulle mieleen tää asia siitä, että mä oon katsellut tuolla, kun ihmiset menee noilla sähköskuuteilla ees taas. Aivan fantastinen liikuntaväline. Mä käytän sitä säännöllisesti itsekin, koska vaikka mä oon kova skeittaamaan ja vielä kovin pyöräileen, niin jos tarvii mennä johonkin pisteeseen, vaikka rautatieasemalle, ja jatkaa sitä junalla jonnekin keikkareissulle tai muualle, niin pyörää ei halua jättää asemalle nistien varastettavaksi, ja tommosen vaikka lonkkarin kanssa. Sä oot aina vähän niinku kiinni siinä, että sä joudut kantaa sitä paikasta toiseen, missä sä et pysty rullaamaan, ja sitten sä oot vähän säitten armolla. Joten skuutti on ihana kapine tollaiseen liikkumiseen. Mutta sitten vähän väliä on lehdet täynnä juttuja siitä, että miten ihmiset on murtaneet kallonsa ja kaatulleet ja tyrineet toisin sanoen. Ja vaimon kanssa siinä juteltiin, että mistähän tämä johtuu, että ei ne nyt niin vaikeita ne menopelit ole. No kännissähän nyt aina sattuja tapahtuu, se on ihan sama, että millä sä oot liikenteessä. Mutta kyllä noi ihan tavikset, selväpäisetkin niillä itsensä koluttaa. Ja sitten siinä istuskeltiin ja katseltiin ohikulkijoita, että miten ne oikein sillä vetää. Ja mä rupesin hirvittyyn siitä, koska ihmisellä on painonhallinta. Enkä puhu nyt tästä niinku fyysisen painonhallinnasta, vaan painopisteen hallinta ihan skutsissa. Eli ihmiset ei oikein ymmärrä, että miten jakaa sitä painoaan siinä laudan päällä. Koska ilmeisesti kukaan ei ole kertonut. Ei koulussa opeteta skeittaamaan, ikävä kyllä. Ja jos sä et ole nuoruudessasi tai lapsuudessasi muista harrastanut, niin mistä sä voit tietää, että miten ollaan ihmisiksi tuommoisten liikkuvien asioiden päällä. Mutta mäpä näytän teille. Tämä on siitä hassu video, että puolesta välistä alaspäin te kattelette lähinnä mun alavartaloani. Mutta onhan se nyt niin trimmattu. Mutta ennen kuin mennään sinne, niin jollakin voi olla mielessään semmoinen kysymys, että miksi mä ottaisin jotain skeittaus- tai skuuttausvinkkejä vastaan joltain tollaiselta keski-ikäiseltä setämieheltä? No, vaikka sen takia, että mä oon skeitannut yli 40 vuotta, niin mulla on jonkunnäköinen tatsi tullut siihen hommaan. Päätetään, että tämä on keula. Täällä meillä olisi ohjaustanko. Mä näytän ensin teille pari pahinta virhettä, miten te voitte ajaa sähköskuutilla. Ensimmäinen, jota näkee tosi usein, on se, että ollaan aika täällä keulassa, näin, ja sitten sulla on jalat ihan lukossa. Sitten siinä horjutaan. Sulla ei ole minkäännäköistä kontrollia niin kuin eteen eikä taakse, sitten koska sun polvet on täysin lukossa, niin kaikki töyssyt hetkuttaa sua koko. Sä niin kuin periaatteessa tuet selkärangalla, etkä niin kuin esimerkiksi polvia joustamalla tätä menoa. Meillä on tosi hyvä jousitus täällä. Pitäkää polvet kyykyssä, mutta siltikään älkää pitäkö jalkojanne vierekkäin. Koska tämmöinen liike on tosi epävakaata, kun teidän painopiste on vaan yhdessä kapeassa pisteessä. Eli jos tulee joku töyssy, niin te ette saa tasapainotettua sitä oikein mitenkään. No, siinä oli niinku yhdistettynä kaikki pahimmat mokat. Eli jalat yhdessä, vierekkäin ja polvet lukossa. No mikä on sitten huomattavan paljon parempi? No, se on periaatteessa ottaa tuommoinen skeittiasento. Lähdetään siitä, että ensin pitää keksiä, että kumpi teidän jaloistanne menee eteen. Mikä on niinku dominoiva jalka? Tämä ei ole täysin aukoton. Tämä voi vaihdella ihmisillä. Kätisyydellä ei ole tämän kanssa paljon merkitystä.
että onko sä oikea vai vasenkätinen. Mutta tämä on vähän samanlainen, että onko sä oikea vai vasenjalkainen, eli regular vai goofy. Mutta älkää ajatelko, lähtekää nouseen portaita. Mikä jalka sieltä tulee ensimmäiselle askelmalle? Niin se on yleensä takajalka. Ja sitten näinhän me ei voida, jos me otetaan tämmöinen kiva haara-asento, jolla meillä on tosi hyvä balanssi. Mitä tahansa tulee eestä tai takaa, niin me pysytään siinä laudan päällä komeasti. Ja sitten, koska meillä on polvet joustaa, me voidaan tämä sivuttaissuuntakin pitää hyvin balanssissa. Eli tältä lantiosta lähtee se balanssi. No niin, mutta näinhän me ei voida mitään skuutata, koska tämmöinen asento olisi ihan kauhea. Mutta eipä ne skeittajatkaan skeittaa tällaisessa asennossa. Niillä on toinen jalka näin. Ei suoraan eteenpäin, vaan vähän tämmöisessä 45 asteen kulmassa. Ja sen paras puoli on se, että meillä on edelleenkin tämä eteen ja taakse balanssi mahtava. Takajalka, koska se on tälleen poikittain, niin se tuo sen tuen sivuttaissuuntaan. Ja sitten me pystytään vetämään aika komeasti, kun vähän oikaistaan vielä tätä skuuttiasentoa. Niin näin. Nyt meillä on hyvä sivuttais ja eteen ja taakse tuki tässä. Mutta mikä skeittatessa on kans aika tärkeää, on se, että suurin osa painolla on kuitenkin sillä etujalalla. Mutta ei etukenossa, vaan niinku keskellä, sillä että me voidaan niinku kaikki meidän balanssi pitää siellä etujalalla. Silloin me voidaan potkia, silloin me voidaan jalka jarruttaa ja sama pätee skuuttaamiseen. Okei, no niin, nyt me ollaan löydetty hyvä asento. Eli meillä on jalkaisuus oikein päin, meidän vahvempi dominanssijalka on siellä, mihin päin me skuuttaillaan. Ja etujalka on siellä edessä, tuomassa tukea silleen, niin kuin, että jos töksähtää eteenpäin. Ja takajalka on täällä takana, hieman tälleen poikittain, jolloin meillä on sekä hyvä balanssi eteen ja taakse, mutta myös hyvä balanssi sivuille, molempiin suuntiin. Tässähän me voidaan sitten ajella vaikka maailman tappia asti. Huomattavan paljon vakaampi kuin jopa vähän pelottaa vanha skeittarikin. Tämä on ihan kauhean epävakkaa. Ja vielä yksi asia. Älkää pitäkö kaikkea painoa teidän jalkapohjalla tai kantapäällä, vaan joustakaa myös sieltä, sillä että teillä on niin kuin suurin osa painosta on tuolla teidän päkiällä. Silloin teillä on, niin kuin, teillä on yksi jousituspiste siellä nilkassa ja varpailla, toinen täällä polvessa ja sitten vielä kolmas täällä lantiossa. Meno on tosi tasasta. Ei jyrryytä eikä tunnu päässä semmoinen kauhia kolina. No, ja mä haluaisin teille vielä puhua siitä, että käyttäkää kypärää. Mutta kun ette te kuitenkaan käytä, niin mä en puhu siitä. Mutta siitä mä sanoin, että älkää vetäkö kännissä. Siinä tommonen kovempikin jätkä kuvittelee olevansa täysin kuolematon. Ja kohta tuolla ollaan pöpelikössä pää auki. Tunnen henkilökohtaisesti useita. On mullekin sattunut. Kokemuksen vakalla rintaäänellä. Ei kannata tötöillä kännissä. Näillä vehkeillä pääsee aivan liian lujaa mun mielestä. 25 kilometriä tunnissa on siis sellainen, että mä otan tuon mun maantiepyörän ja pyöräilen reippaasti. Eli se on niin kova vauhti. Sitä ei ehkä tajua, kun vaan skuuttaile ja sähkö vie. Mut. No, tällaista tällä kertaa. Menkähän turvassa. Mua.